Päivää. Mä oon Alli Uusijärvi Helsingin perhehoidosta, perhehoidon palvelupäällikkö. Ja kerron vähän, mitä me Helsingissä on kuluneen vuoden, reilun vuoden aikana tehty tämän Lape-hankkeen eteen. Vähän kuumottaa tämä 15 minuutin aikataulu, mutta mä menen niin pitkään kuin ehdin ja sitten Päivi jatkaa Vantaan kokemuksia. Siinä jo varmaan ihan tuttua asiaa teille useimmista, mutta että perhehoidon kehittämishankkeen tehtävänä suunnitella lastensuojelun perhehoidon järjestämisen toimintamalli pääkaupunkiseudulla yhteistyössä Uudenmaan maakunnan kanssa. Ja suunnitella malli, jossa alueen perhehoidon tuottaminen kootaan yhteen. Sekä mallintaa ja pilotoida lastensuojelulain mukaisen lapsen vastuusosiaalityön ja perhehoitolain mukaisen vastuutyön tuottamista erillään. Huomioida sote-Uudenmaan työskentely ja tehtävät, nykytilan kuvaukset sekä kytkeä valmistelu tiivisti Uudenmaan sote-valmisteluun. Ja nämä kaikki on toteutunut ja niitä on tehty. Ja me sitten tosiaan minun johdollani mallinnettiin ja pilotoitiin tätä eritettyä vastuutyötä Helsingissä. Ja Vantaalla myös sitten, Helsingissä alkoi kesällä 2017 ja Vantaalla sitten tämän vuoden alusta. Ja tavoitteena saada sitä kokemustietoa niin kuin kokeilemalla kehittämisessä on siitä kysymys, että saadaan kokemustietoa, viedään, kehitetään samalla. Ja sitten niin kuin eri osapuolten kannalta saada sitä tietoa ja sitten lisäksi vielä tietoa tukipalvelujen tarpeesta ja muuta mahdollista tärkeää tietoa. Ja panin tähän nämä lakipykälätkin, mihin tämä perustuu. Eli perhehoitajan vastuutyö tulee tuolta perhehoitolain 15 pykälästä ja lastensuojelulain 13 b-pykälästä tulee sitten määräys tähän lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän nimeämiseen. No, pilotoinnin puitteista Helsingissä lyhyesti, että meillä on siellä 5 perhehoidon sosiaalityön tiimiä, joissa hoidetaan noin 800 asiakaslapsen ja nuoren vastuutyö ja sitten noin 470 perhehoitajan vastuutyö. Nämä on nyt aika noin numeroita, luvut elää koko ajan, mutta että näistä lapsista noin 650 tai no ehkä jonkun verran yli, niin on omassa toimeksiantosuhteisessa sijaisperheessä, joita sitten tämä pilotointi koski. Meillä ei kaikki lähteneet suinkaan tähän pilottiin mukaan, vaan 2/5 sosiaalityön työryhmästä ja heidän kaikki asiakkaansa. Ja sitten meillä on tämmöinen perhehoidon palveluiden yksikkö, niin siitä sitten osa oli myös mukana. Ja niin kuin sanoin, niin aloitimme kesällä 2017. Ensin ihan uusien perheiden kanssa ja sitten kun saatiin vähän tehtäväkuvia tehtyä, niin sitten muutkin sitten asiakkaat mukaan. Tässä on tämmöisen kuvan avulla vähän havainnollistanut sitä, mikä oli tämä meidän pilotin aikainen organisaatio. Eli meitä oli siinä esimiehiä 4 kappaletta mukana ja tosiaan sitten sosiaalityöntekijöitä vähän vaihteleva määrä, mutta noin 10 ja asiakaslapsia noin 300 ja sitten me tämmöinen ajatus tässä oli, että siellä sitten näiden perhehoitajan vastuutyön tukena on myös yksi. Alun perin oli 2 sosiaalityöntekijää, mutta se sitten osoittautui ehkä vähän liian suurelliseksi, niin sitten 1, joka nyt on nimetty tuohon erityissosiaalityöntekijäksi, niin hän oli näiden perhehoitajan vastuutyön tekijöiden tukena ja siellä noin 210 perhehoitajaa, jotka oli tässä kokeilussa mukana. No, tuo meidän sloganiksi muodostui tämä, että ei eriyttämistä, vaan työparityöskentelyllä parempaa perhehoitoa lapselle. Että aika pian huomattiin, että jos puhutaan
vastuutyö eriyttämisestä, niin se johtaa ajatukset vähän niin kuin ikäville raiteille, että siinä heti nousi se huoli, että no, nyt ne eriytyy ja alkaa mennä sinne ne vastuutyöntekijät niin omien päämiestensä imuun ja tulee sitten vastakkainasettelua, niin ajateltiin, että on parempi puhua työparityöskentelystä ja työparimallista. No se, että sitä ei niin kuin voi ihan vaan erillisenä juttuna tehdä, että pohditaan työparimallia, vaan kyllä siinä samalla täytyy sitä kokonaisuutta arvioida ja kehittää ja että minkälainen tuki- ja arviointityö siinä sitten niin kuin tukee sitä työparimallia, niin se, me päätettiin myös sitä kehittää. Ja tietenkin kun lähtökohta oli se, että mitään lisäresursseja ei tule, että näillä samoilla resursseilla pitää kaikki uudistukset toteuttaa, niin tietenkin se sitten haastoi meidät miettimään sitä, että miten sitä vaikuttavuutta tuotetaan enemmän ja tietenkin sitten tasalaatuisuutta. Ja sitten tämä nyt ajankohtainen moniammatillinen työskentely, niin kyllä kiinnosti kovasti sitten miettiä myös meidän oman perhehoitoon soveltuva malli siihenkin. Ja kun ehkä hyvä selkiyttää tässä, että mistä me lähdettiin tai mikä on tämä meidän vanha malli, kun näähän vaihtelee kunnittain tosi paljon, niin meillä oli se tilanne, että sosiaalityöntekijä on sekä lapsen että perhehoitajan vastuutyöntekijä ja hän on sitten voinut tilata tämmöisellä palvelupyynnöllä, meillä on ihan semmoiset kirjalliset palvelupyynnöt, niin voinut tilata perhehoidon tukipalveluita perhehoidon palveluiden yksiköstä. Ja meillä on sosiaaliohjaajia, heitä on nyt 10 perhehoitoa varten ja psykologia on 4 ja erityissosiaalityöntekijöitä 2, että he on niin kuin tuottaneet niitä tukipalveluja. Mut sitten nämä uudet tehtäväkuvat on tuohon pyrkinyt tiivistämään. Eli lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä vastaa tästä lastensuojelulain mukaisesta työskentelystä sekä lapsen että vanhempien kanssa ja muiden tärkeiden läheisten kanssa ja siitä yksilöhuollon päätöksenteosta. Ja varmistaa sen, että siellä lapsen sijaishuoltopaikassa on riittävä hyvä ymmärrys lapsen tarpeista ja kyky vastata niihin, koska hän vastaa siitä lapsikohtaisesta sijaishuollon valvonnasta. Sitten taas perhehoitajan vastuutyöntekijä vastaa myös omalta osaltaan siitä, että se perhehoito eli sijaishuolto on sen kunkin lapsen tarpeiden mukaista ja vastaa niin kuin yleisesti ja erityisesti sille asetettuja laatuvaatimuksia. Tämä erityisesti tarkoittaa niitä kunkin lapsen erityistarpeita. Ja sitten tämä perhehoitajan vastuutyöntekijä tukee ja ohjaa perhehoitajaa tai sitten järjestää hänelle esimerkiksi ostopalveluna sitä tukea. Ja kirjasin tuohon, että onnistunut sijaishuolto edellyttää, että sijaisperheen kaikki jäsenet voivat hyvin ja sijoitetulla lapsella on tasavertainen asema muihin perheen jäseniin nähden, niin tämä pitää sisällään sen, että myös ne sijaissisarukset huomioidaan siellä työskentelyssä ja tämä on niin kuin tätä aikaa, että se koko perhe otetaan huomioon. Ja tosiaan niin kuin sanoin jo, niin perhehoitajan vastuutyöntekijöillä on tukena erityissosiaalityöntekijä, jolla on aika mittava tehtäväkuva suunniteltu. Saa nähdä, kuin se sitten tulee toimimaan jatkossa, että ollaanko vähän liikaa sinne kasattu asioita, mutta siellä on perhehoitolain mukaista päätöksentekoa, rekrytointia, perhehoitajien ennakkovalmentamista, kriisityötä, perheyhteisötyöskentelyä ja perhehoidon kehittämiseen liittyviä tehtäviä. Ei toki kaikkia näitä yksin hoida, mutta että on mukana niissä. No, tulokset lyhyesti. Toimistotyön tukea sosiaalityöntekijöille ja sosiaaliohjaajille on lisätty, jolloin on säästynyt sosiaalialan ammattilaisten työaikaa muihin tehtäviin ja tämä on kyllä ilolla otettu vastaan. Saatiin jostain syystä tämän kehittämishankkeen puitteissa tämäkin asia eteenpäin ja aika monta kymmentä vuotta sitä on yritettykin.
Sitten me kokeiltiin tämmöisiä moniammatillisia reflektioryhmiä niin kuin ihan rakenteisiin vietynä. Siinä edelleen haetaan sitä, että mikä on se paras rakenne, mutta kokemusta on jo kertynyt. Ja siellä meillä on ollut mahdollista käyttää sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja ja esimiehen lisäksi sitten tosiaan psykologia, erityissosiaalityöntekijä ja kun meidän toinen erityissosiaalityöntekijä on myös perheterapeutti, niin semmoistakin osaamista. Ja ryhmämuotoinen työ on lisääntynyt aika lailla, että on sitä ollut ennenkin, mutta nyt on kyllä kehitetty sitten niin kuin lisää kaikkia hienoja juttuja, että ei niin kuin ehkä tämän pilotin työnä sinällään, vaan että tämä on vaan nyt sitten niin kuin yleisesti tämmöistä kehittämisinnokkuutta lisännyt, niin meillä on muun muassa siellä psykologien vetämänä tämmöisiä ryhmämuotoisia työohjausryhmiä tällä hetkellä menossa, että niitä niin kuin teemotettuja, joita mallinnetaan siinä ja sitten on lastenryhmä alkanut myös. Jotta tätä psykologista osaamista on lisätty sijoituksen eri vaiheisiin niin ennakkovalmennukseen kuin itse, no meillä olikin kyllä jo ennestäänkin siinä itse ihan sijoittamisasiakasohjausvaiheessa, mutta että sitten niin kuin siinä valmennusta esimerkiksi on vahvistettu ihan reippaammin. Ja se on kyllä tosi tärkeää, koska jotenkin ajatellaan niin, että se, jos se onnistuu, se niin sanottu matchaaminen ja siinä on se paras asiantuntijuus, niin se säästää ehkä sitten näitä tuen ja resurssien tarvetta myöhemmässä vaiheessa. No sitten meillä on lanseerattu tämä perheyhteisöajattelu. Eli me Helsingissähän on ollut tämä sijoituksen alkuvaiheen intensiivinen työskentely, juuri nämä 6 teemotettua kotikäyntiä ja niin edespäin jo vuosikausia, mutta että niin kuin nyt tämä tuli eri osapuolilta tosi selkeästi, että ne vanhemmat pitää saada siihen työskentelyyn mukaan. Ja siihen, se on mallinnettu, me ei ole vielä vaan oikein kunnolla päästy sitä kokeilemaan, kun on vähän semmoisia resurssiongelmia, eli on puuttunut työntekijöitä, niin se on vähän hidastanut tätä. Mutta siihen on mallinnus ja vahva motivaatio lähteä sitä kokeilemaan. Ja samoin vanhemman alkutukityöskentely on mallinnettu, eli ihan siinä sijoitusvaiheessa sen jälkeen intensiivistä työskentelyä vanhemman kanssa. Sitten tämmöinen yksi hittituote on yksilö- ja ryhmämuotoinen läheisverkoston valmennus, että sekin nyt sitten kuinka ollakaan tämä kuluneen vuoden aikana on mallinnettu ja 3. ryhmä on jo meneillään, että siitä on tullut tosi hyvää palautetta, että saatiin nämä lähes perhehoitajat nyt sitten myös tämmöiseen ryhmämuotoisen valmennuksen. Me on aika paljon pohdittu tässä pilotin aikana myös tätä mitoitusta, että millä niin kuin asiakasmäärällä pystyy mitäkin tekemään, paljonkin laskelmia tehty. Ja nyt päädyttiin tuohon, että jos olisi noin 35 sijaisperhettä yhtä sosiaali- ja ohjaajaa kohden, niin sillä vielä jonkunlaisen niin kuin laadun pystyisi niin kuin pitämään yllä ja kotikäyntejä edes semmoinen minimimäärä. Helsinkiin on näitä lisävakansseja nyt lupailtu, että meillä olisi mahdollisuudet tähän jatkossa. Ja Helsingissä on linjattu tässä kuluneen vuoden aikana myös semmoinen asia, että on maksimi 30 asiakaslasta per vakanssi, mikä on myös ihan aika historiallinen ja hyvä linjaus, mutta nyt on vaan se tällä hetkellä se ongelma, että niitä vakansseja on tyhjänä, niin silloinhan se ei tietenkään tarkoita sitä, että työntekijä kohden olisi toi määrä. No sitten valvonta on koko tämän pilotin ajan ollut tapetilla ja se on tosi tärkeä juttu ja sehän perhehoidossa valvonnassa on aina kysymys ihmissuhteista, ihmissuhteiden laadusta. Ja silloin se edellyttää sitä, että on riittävä vuorovaikutus sijaisperheen ja lapsen ja sekä lapsen läheisten kanssa ja että työntekijöillä on tämmöistä reflektointiosaamista, mikä ei suinkaan ole kyllä itsestäänselvyys, että sitä täytyy opetella. Se on käynyt ilmi.
Mikä aikataulu? 2 minuuttia. Sitten mä en menekään näihin kyselyihin. Tehtiin nämmöiset alku- ja loppukyselyt sekä Helsingissä että Vantaalla. Meillä tulokset oli aika lailla samat, niin Päivi voi kertoa ne. Mutta ehkä tämä nyt kuitenkin perhehoitaja-arvio tästä uudesta toimintamallista. Sekä alku- että loppukyselyssä niin pidettiin hyvänä sitä, että on mahdollisuus keskittyä lapseen ja että sijaisvanhempi saa oman tuen ja kuuntelijan. Ja se, että se työntekijä on paremmin tavoitettavissa, kun niitä on 2, niitä työntekijää. Ja tietenkin se on erityinen etu silloin, jos se toinen työntekijä puuttuu. Ja tietenkin huolenaiheena on ollut tämä kokonaiskuvan katoaminen ja sama asian kertominen 2 työntekijälle erikseen. Ja koko ajan tätä, mikä on ihan ilahduttavaa, että perhehoitajat on korostanut tätä, että pitää ottaa huomioon yhteydenpito lapseen ja hänen hyvinvointiinsa. Se lapsi on kyllä siellä selkeästi keskiössä. Huoli sosiaalityöntekijöiden vaihtuvuudesta näkyy koko ajan. Kaikki nuo pilottiin osallistuneet työntekijät kannatti tätä uutta toimintamallia joko tietyillä varauksilla tai ehdoilla tai sitten ihan ehdoitta, mutta että tässä on ehkä yksi hyvä lainaus näistä, kun kyselin sitten lopussa vielä näitä kantoja. Että minusta tämä, minkä olen tumentanut, että kukaan ei voi omia lapsen asioita ja niistä päättämistä itselleen, niin tämä on kyllä hyvä muistaa, kun ollaan täällä viimesijaisessa lastensuojelussa ja puututaan ihmisten perusoikeuksiin, niin se on hyvä pitää mielessä, että kenelläkään ei ole oikeutta semmoiseen. Ja vielä mä käytän 1,5 minuuttia yhteenveto. Aika oli, se tuli kaikilta osapuolilta, että aika oli turhan lyhyt, jotta olisi niin kuin nämä tulokset päässyt kunnolla näkyviin, koska mehän hypättiin ihan vaan niin kuin kylmiltään sinne veteen ja katsottiin, että osataanko uida. Eli meillä oli tosi vähän valmiina suunniteltuna, että tässä on mennyt suunnitteluun sitä aikaa. Ja työntekijöille tämä muutos kyllä näkyy isona, mutta perhehoitajat ehkä niin kuin näki vähän sitä semmoista sekavuutta ja niitä korjausliikkeitä enemmänkin. Ja asiakkaille niin arvioimme, että muutos ei vielä niin kuin joitakin yksittäisiä tapauksia lukuun ottamatta näkynyt merkittävästi. Ja se, mikä huomattiin, että tämmöinen kehittämistyö on kyllä niin kuin tosi tärkeää siinä mielessä, että kun ruvetaan jakamaan työtä työparille, niin se edellyttää prosessin avaamista ja se tarkastelu taas toi näkyviin ihan semmoisia yllättäviäkin puutteita ja kehittämistarpeita. Eli voi sanoa, että organisaation näkökulmasta on edistytty tämmöisen tasapuolisemman palvelun tarjoamisessa ja valvonnassa sekä työn läpinäkyvyydessä, että nämä nyt ainakin voi tähän mennessä sanoa tuloksina. Ja mielestäni me on kyllä tämän LAPEn mallinnoksen mukaisesti niin kuin keskeisiltä osin edetty tässä. Tämä on oma näkemykseni ja tietenkin ollaan ihan alkuvaiheessa. Mutta että kaiken kaikkiaan meillä Helsingissä katsottiin, että nämä edut on tässä mallissa selkeästi riskejä suurempia ja sen takia me on päätetty siirtyä koko toimisto tähän uuteen työparimalliin portaittain ja on jo käynnistetty sitten sekin työskentely. Kiitos.